vittu idiotti, oot sä seonnut? Mä oon pahoillani. Sä et oikein jättänyt mulle mitään vaihtoehtoja. Ja sä et kuunnellut. Jos sä nyt tulisit tänne autoon, me juteltais tää juttu läpi, okei? Okay? Mä ymmärrän, että toi takakonttihomma oli ehkä vähän liikaa, mutta sä et jättänyt mulle mitään vaihtoehtoja. Ja sä et kuunnellut. Veera.